Luita on tuon verran ja tuo on niin solun ulkoinen neste suhteutettuna kehon kokonaisnestemäärään, niin ulkoista nestettä on 41. Vähän epätasapainoa, vasen jalka näyttäisi pikkasen heikommalta, mutta se on tyypillistä. Kädet näyttäisi olevan hyvin tasaiset. Huolta ole. Joo. Onko tämä painoindeksi nyt normaali? Vai onko se vähän yläraja? Kyllä se on siellä ihan normaali viitteissä. Se on tuossa niin kuin vihreällä normaalin alueella, että jos nyt siellä haluaa niin kuin viilata pilkkua, että kun sinä olet kuitenkin sen verran nuori vielä. Mistä tämän kalorin määrän saa, että se paino pysyy samana tai jopa laskee. Okay. Että ne herkuthan sieltä ensin pitäisi ruveta syynäämään. No se sopii kyllä kaikille. Eli ajatushan siinä on, että lähdettäisiin vahvistamaan niitä vartalon takapuolen lihasketjuja. Siellä on monilla tavoitetta, että niitä saataisiin vahvistettua ja tarvekin ehkä. Ja avattaisiin enempi etupuolen lihasketjustoa. Siellä on kireyttä, ihmiset tekee päätetyötä, ollaan hyvin sulkeutuneissa asennoissa. Eli saataisiin tänne etupuolelle lisää liikkuvuutta ja voimaa takapuolelle. Et jos joku miettii, että voiko Fustra olla minua varten, niin todennäköisesti on. Kyllä se sopii kaikille ja kaikki siitä hyötyy jollain lailla. Ainoa luonnollinen kaarihan saisi olla tuolla lannerangassa, eli työnnät pikkusen niin kuin lannerankaa perus luonnolliselle notkolle. Sitten aukaiset kädet sivuille noin 45 astetta sinne alaviistaan. Ja sitten vaan pidät siinä, kun näytään kepin pois, niin sinun tehtävä olisi pysyä. Ja sitten kiinnitetään huomiota koko ajan, että se lanneranka ei saisi pyöristyä. Tavoite olisi se 1,5 minuuttia. Mikä on noihin reisiin? Onko se normaali? On. Ihmiset tekevät vatsalihasliikkeitä reisillä. Nyt sun tehtävä olisi rentouttaa ne reidet. Ja ulos hengityksellä lasketaan. Ja uudestaan sama jalka. Hartiat pysyy. Ne ei jännity kohti paremmin kuin toinen. Okay. Tämä oikea puoli on ehkä vähän tiukemman oloinen, että se mielellään niin kuin tekisi sitä työtä vaikka mistä, koska siellä on ehkä jumia nyt täällä niin kuin oikeassa puolessa. Joo. Onko helpomman oloinen? On se jo. Joo. Nyt ei oikeastaan kiristä selästä niin pahasti kuin alussa tuntuu, että kiristin melkein heti alussa, mutta nyt ei. Joo, eli siellä on ehkä niin joku paikka jo vähän antanut periksi. Siinä tuntuu tai mitä toteuttaa ja mitkä on semmoista tärkeimmät? No just se hartian seutu, lapaluiden liikkuvuus. Ne lapaluut on tosi liikkumattomat tällä hetkellä, niin kuin itsekin sanoit. Että sinne niin kuin lapaluita liikuttaviin lihaksiin liikettä, aktivointia, sekä vahvistusta että myös sitä venytystä ja sinne hartioihin. Pään asentoon, rintarangan asentoon. Moni kulkee pelti pystyssä ja se on se ongelma, että se ei pysy kiinni, kun on niin kireet lihakset ja liikkumattomat. Ja se, että muistettaisiin venytellä, niin sit saataisiin sitä elastisuutta sinne kehoon. Ja ne linjaukset, mistä sanoin alussakin, että opittaisiin pitämään polvet, varpaat samaan linjaan. Olkapää siellä korvanlehen alla, pää omalla paikallaan, vähän kaksoisleukaa. Niitä ei moni siellä tiedosta. Ihan samat ne on sinullakin, mitä enemmistöllä. Yleiset vaivat. Kyllä.